Mitä se teille merkitsee? Paljon. Aika paljon. Tosi paljon. Mielessä parasta on ihmiset. Mielestä parasta on kaikki ihmiset ja... DLS on parasta ihanat ihmiset ja sitten kaikki treenit ja tietenkin Suomen mestaruus. Ja sit paras VLS on nämä kaikki on ihmiset. Jengi. Äänekäs elämäntapa. Tässä on lahjakas ja äänekäs ja kunnianhimoinen joukkue. Menestys ja no kunnianhimo. Ei ole vapaa-ajalla ollut tylsää painolla tekemistä. Olen kaikkien treenien jälkeen iloisempi. Meillä on niin hyvä yhteisö. Tällä hetkellä tulee kumas. Ohjelma. Ja kaikki kaverit ja juomataulut. No ei tarvitse. Ja sit se tunne, kun mä pääsin vielä. Mä oon oppinut ihan sikan kaikkea uut sinä aikana, kun mä oon ollut VLS. I have often kova treenaus. Far off place where a great warm welcome will be waiting for me, where the crowds will cheer when they see my face and the voice keeps saying. No, en mä tiedä mitä mä tekisin muuten niinku. Miten VL on muuttunut mua? No herra jumala, se on muuttunut mua sikan. Sosiaalisempia. No VL on muuttanut mun ehkä tehnyt musta enemmän avoimen sillä ihmisen. Ja... musta on tullut parempi ihminen. Mä en oo enää veltto. Mä oon päättäväisempi, että mä en luovuta, koska mä oon oppinut sen niinku kisaohjelmista.
Ja sitten jos tulee epäonnistumisia, niin sit tsempataan vai että jatketaan silleen paremmin. I am on my way. I can go the distance. I don't care how far. VLS-parasto on se, mitä kaikki tsempaa toisiaan. I know every mile will be worth my while. Kunnianhimoinen treenaus, just halu olla paras. Mä en pystyä tekemään ihan mitä vaan.